Jumalan armo ja rauha. Juhani mainitti tuossa niistä vaatteista. Ne vapaa-ajan vaatteet ja tuonne juhlavaatteet. Jossakin oli juhlat ja sinne oli tietysti sitten, oliko häät, niin sinne oli kirkkoherra tietysti kutsuttu mukaan. Ja siellä joku tuttu sitten, joka hänet tunsi, niin sanoi, että ai, kato sinäkin tää juhlissa työvaatteissa. Kirkkoherralla tuppaa ne työvaatteet olemaan aina juhlissa päällä. Tämä nyt ei ole mikään saarna sillä tavalla, mutta kuitenkin jotakin on mulla täällä noita Jumalan sanan kohtiakin. Mä tuossa takavuosina, siitä on, en mä osaa ihan tarkkaan sanoa kuinka monta vuotta, mutta ei nyt kuitenkaan ihan hamahan nuoruuleen, mutta kuitenkin useampien vuosien takaa, niin kun lueskelin viikkolehteen, siellä oli niitä eri seurakuntien kokousilmoituksia ja yleensä niillä seurakunnilla on tunnus tai logo niissä ilmoituksissa ja Suomen vapaakirkolla on omansa ja sitä varmaan jokut muutkin seurakunnat käyttää sitä samaa. Mutta on seurakuntia, joilla on sitten ihan oma sellainen logonsa. Ja jossain vaiheessa tuli sitten ajatuksiin, että meidän seurakunnalla ei ole. Että pitäisiköhän olla? Ihan sellainen omanlainen, jota ei ole muilla seurakunnilla. Sitten otin paperia ja pännän käteen ja rupesin sitten piirtelemään erilaisia kuvioita ja kuvia. Ja loppujen lopuksi sitten muodostui se, minkä Oskari ampuu tykillä tuonne seinävaatteelle. Näkyy vissiin vähän huonosti, mutta näkyy. Mun on pitänyt kertoa tästä jo aikaisemmin synnystä ja siitä, mitä se pitää sisällään, ja ajattelin sen nyt tässä ehtoollisjuhlassa tuoda sitten esille. Ja aloitetaan ihan täältä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, ensimmäisestä luvusta ja 4 jaetta tähän alkuun. Alussa Jumala loi taivaat ja maan, maa oli autio ja tyhjä, ja pimeys oli syvyyden yllä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Ja Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Silloin valkeus tuli. Jumala näki, että valkeus oli hyvä, ja Jumala erotti toisistaan valkeuden ja pimeyden. Sitten ensimmäinen Mooses ja 6. luku. Ja sieltä jakeet 13 ja 14. Tästä 6. luvusta alkaa kertomus vedenpaisutuksesta. 6. luku ja jakeet 13 ja 14. Jumala sanoi Noalle, minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta lihasta, sillä maa on ihmisen vuoksi tullut täyteen väkivaltaa. Minä hävitän heidät ja maan heidän kanssaan. Tee itsellesi arkki koofer puusta, tee arkki täyteen koppeja ja sivele se maapiellä sisältä ja ulkoa. Ja sitten 7. luvusta. Ensimmäinen jae. Sitten Herra sanoi Noalle, mene arkkiin, sinä ja koko perheesi.
Sillä sinut minä olen havainnut tässä sukupolvessa vanhurskaaksi edessäni. Ja sitten jakeesta 6. Noa oli 600 vuoden ikäinen, kun venepaisumus tuli maan päälle. Hän meni arkkiin yhdessä poikiensa, vaimonsa, poikiensa vaimojen kanssa vedenpaisumusta pakoon. Puhtaita eläimiä, epäpuhtaita eläimiä, lintuja ja kaikkia maassa liikkuvia pikkueläimiä meni Noan luo arkkiin pareittain, koiras ja naaras, niin kuin Jumala oli Noalle sanonut. 7 päivän kuluttua vedenpaisumus tuli maan päälle. Ja sitten 8. luku, sieltä jakee 15 ja 16. Silloin Jumala sanoi Noalle, lähde arkista sinä ja vaimosi, poikasi ja poikiesi vaimot sinun kanssasi. Vie mukanasi ulos kaikki eläimet, jotka ovat luonasi, kaikki lihalinnut, karjaeläimet ja maassa liikkuvat pikkueläimet. Vilisköön niitä maassa, olkoot ne hedelmällisiä, lisääntykööt maan päällä. Niin Noa lähti ulos mukanaan poikansa, vaimonsa ja poikiensa vaimot, ja sitten se jatkuu se kertomus edelleen. Vedenpaisumus tuli niin kuin Jumala oli siitä Noalle sanonut. Se tuli Jumalan määräämänä aikana, mutta myöskin Jumalan määräämänä aikana Jumala kuivasi maan niin, että kuiva tuli näkyviin. Ja siinä kun piirtelin ja vunteerasin, että minkämoinen logo sitä pitäisi sitten Kankaanpään vapaaseurakunnalla olla, niin se lähti tästä maapallosta, eli tästä meidän telluksestamme ja Noan arkista liikkeelle. Siitä kuvasta varmaan huomaatte, siellä on osa maapalloa, sitten on veneen muoto, Noan arkki. Nämä yhdessä tätä lähti tästä sitten muodostuu, mitä tästä sitten tuli. Siellä taivaalla näkyy pilvehattara ja sieltä aurinko pilkistää sieltä pilven takaa säteinensä. Sitten sieltä kuvasta näkyy Moorian vuori eli Golgata. Ja siellä näkyy myöskin 3 ristiä. Tätä kuvaa pitää katsoa näin niin kuin täältä kuvan takaa tuonne päin. Koska ristillä kun ne riippuivat ja katselivat sinne päin, missä ihmisiä oli. Tätäkin pitää oikeastaan katsella sillä tavalla kuvan takaa. Ja kun katsotaan näin, niin tässä kuvassa vasemmanpuoleinen risti, se muuttuukin oikeanpuoleiseksi ristiksi, kun me katsotaan sitä kuvan takaa. Ja silläkin on tässä ihan oma merkityksensä. Ja vaan risti, keskimmäinen risti, johon Jeesus naulittiin, koskettaa sekä taivasta että maata. Apostolien teot 4 ja sieltä luku jae 12. Apostolien teot 4 jae 12. Eikä ole pelastusta kenessäkään toisessa, sillä ei ole taivaan alla ihmisille annettu muuta nimeä, jossa meidän tulisi pelastua. Psalmissa 40 sanotaan, mitä Jumala oli suunnitellut.
psalmi 40, jakeesta 7. Teuraskuuria ja ruokauhria sinä et halua. Korvani sinä avasit, polttouhria ja syntiuhria sinä et vaadi. Silloin minä sanoin, katso, minä tulen, kirjakäärään on minusta kirjoitettu. Sinun tahtosi, Jumalani, minä teen mielelläni, ja sinun opetuksesi on sisimmässäni. Minä julistan ilosanomaa vanhurskaudesta suuressa seurakunnassa. Katso, minä en sulje huuliani, sinä Herra sen tiedät. Minä en peitä vanhurskauttasi sydämeeni, vaan puhun sinun uskollisuudestasi ja pelastusteoistasi. Minä en salaa sinun armoasi ja totuuttasi suurelta seurakunnalta. Sinä Herra, älä sulje minulta laupeuttasi, armosi ja totuutesi varjelkoon minua aina. Lukkaan evankeliumin 22, jakeesta 39. Tässä jaksossa kerrotaan, kun Jeesus rukoilee Getsemaanessa. Jeesus lähti ulos ja meni tapansa mukaan Öljymäelle, ja opetuslapset seurasivat häntä. Tultuaan sinne hän sanoi heille, rukoilkaa, ette joutuisi kiusaukseen. Hän vetäytyi heistä noin kiveheiton päähän, laskeutui polville ja rukoili. Isä, jos sinä tahdot, niin ota tämä malja minulta pois. Älköön kuitenkaan tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun. Silloin hänelle ilmestyi taivaasta enkeli, joka vahvisti häntä. Tuskan valtaamana hän rukoili yhä hartaammin, ja hänen hikensä oli kuin veripisarat, jotka putosivat maahan. Sitten luku 23 ja sieltä jakeet 32 ja 33. Tämä jakso kertoo siitä, kun Jeesus on ristillä. Myös kaksi muuta pahan tekijää vietiin Jeesuksen kanssa surmattaviksi. Kun saavuttiin paikalle, jota kutsutaan pääkalluksi, sotilaat ristiin naulitsivat siellä Jeesuksen ja pahan tekijät, toisen hänen oikealle puolelleen, toisen vasemmalle. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Sotilaat jakoivat keskenään hänen vaatteensa heittäen niistä arpaa. Sitten jakeesta 39. Toinen ristillä riippuvista pahantekijöistä herjäsi häntä sanoen, etkö sinä ole Kristus, auta itseäsi ja meitä. Mutta toinen vastasi ja nuhteli häntä sanoen, etkö sinä pelkää edes Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta? Me tosin kärsimme oikeudenmukaisesti, sillä me saamme mitä tekomme ansaitsevat, mutta tämä ei ole tehnyt mitään pahaa. Sitten hän sanoi, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. Ja kun edelleen katsotaan tätä kuvaa niin takapäin, niin me nähdään, että tämä oikeanpuolinen risti, se on korkeammalla kuin vasemmanpuoleinen. Katsokaa sitä nyt, kääntäkää sen mielessänne toisinpäin se kuva. Oikeanpuoleinen on korkeammalla kuin vasemmanpuoleinen. Näissä jakeissa on toisen pahan tekijän lyhyt ja ytimekäs uskon tunnustus. Ja sen tähden hänen ristinsä on korkeammalla ja lähempänä taivasta kuin tämä toinen risti. Arvon aurinko sai lämmittää tämän pahan tekijän sydämen ja niin hän pääsi Jeesuksen kanssa paratiisiin. Hän oli jo lähempänä pois lähtöä kuin tämä toinen, joka herjäsi. Roomalaiskirje 10,
jakeesta 9. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka uskoo häneen, joudu häpeään. Ei tässä ole eroa juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä, sillä yksi on sama. Sillä yksi ja sama on kaikkien Herra. Hän on rikas antaja kaikille, jotka huutavat häntä avuksi. Niin kauan kuin meillä armon ovet on auki, on myös syntisellä mahdollisuus kerran päästä sinne taivaan kotiin täältä kuoleman laaksosta. Meillä jokaisella on tämän uskon elämän aikana niitä pilvisiä päiviä, on niitä koetuksen hetkiä, on monia elämän kipuiluja. Mutta niihin kipuiluihin meillä on lupaus ensimmäisessä korintolaiskirjeessä ja sen 10. luvussa. Ja jakeessa 13. Teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus. Jumala on uskollinen. Hän ei salli teitä kiusattavan enempää kuin kestätte, vaan salliessaan kiusauksen valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Sen tähden, rakkaani, paetkaa epäjumalien palvelemista. Pilvinen taivas, mutta sieltä paistaa armon aurinko meidänkin jokaisen elämään. Antaa sen avun, minkä me tarvitaan niihin elämähetkiin, jotka meillä on edessä. Toisesta korintolaiskirjeestä, ensimmäisestä luvusta, jakeesta 20. Niin monta kuin on Jumalan lupausta, ne ovat hänessä kyllä. Siksi mekin sanomme hänen kauttaan, aamen, Jumalan kunniaksi. Mutta hän, joka vahvistaa meitä yhdessä teidän kanssanne Kristukseen ja on voidellut meidät, on Jumala. Hän on myös painanut meihin sinettiinsä ja antanut meidän sydämiimme vakuudeksi hengen. Kutsun Jumalan sieluni todistajaksi, että teitä kaikkia säästääkseni en ole vielä tullut Korinttiin. Se oli jo ylimääräinen jae tähän kohtaan, mutta kuitenkin se pyhän hengen sinetti. Monen ihmisen iankaikkisuudeksi koituu tuon toisen ryövärin asenne Jeesusta kohtaan. Iankaikkinen ero rakastavasta Jumalasta. Sen tähden hänen ristinsä jäi alemmaksi. Ilmeisesti hänelläkin olisi ollut mahdollisuus siinä, niin kuin tällä toisellakin ryövärillä, vielä tunnustaa Jeesus Herrakseen, mutta häneltä oli varmasti sitten se etsikkoaika mennyt ohi. Hän oli paaduttanut sydämensä, eikä hänelle enää armon aurinko paista. Tänä aikana ei meidän tarvitse kovin useinkaan radioa tai jotakin toosaa aukasta, kun sieltä tulee kaikkea Jumalan vastasta. Asiaa, Jumalan nimi poljetaan lokaan. Kaikkea iljetystä on liikkeellä niin paljon, että ei hanki oikein korvat mukana pysyä kuuntelemassa. Kadotus on todellisuutta, mutta niin on myöskin Jumalan valtakunta todellisuutta. Tässä logossa voisi ajatella oikeastaan olevan koko Jumalan valmistama pelastussuunnitelma pienoiskoossa. Siinä on taivas ja maa, on pelastuksen arkki, on risti Jeesus Kristus,
on lunastus ja syntien anteeksi antamus, jonka ryöväri sai kokea siellä Jeesuksen omina sanoin. On myöskin tuomio ja kadotus niille, joille Kristuksen tuoma armo ei kelpaa. Pilkkaajalle se ei kelvannut. Eräänä hetkenä tämä pelastuksen arkki rantautui meidänkin kohdalle, jotka olemme saaneet uudesti syntyä Jumalan armosta ja saaneet sen uskossa vastaanottaa sen Pyhän Hengen sinetin, josta Juhanikin puhuu. Se on meillä vakuutena siitä, että Kristus ei ole meitä hylännyt, kun meitä kiinnostaa edelleenkin uskon asiat ja Jumalan todellisuus. 3.7.2022 pelastuksen arkki odottaa edelleenkin kyytiin tulijoita. Pysytään me mukana tässä arkissa, ei hypätä kesken matkan pois. Tämä arkki, Jeesus Kristus, vie meidät perille. Hän ei jätä meitä, me ei jätä häntä. Ensimmäinen Pietarin kirje, luvusta 5, jakeesta 7. Heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, sillä hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiita, valvokaa. Teidän vastustajanne paholainen kulkee ympäri kuin ärjyvä leijona etsien, kenet voisi niellä. Vastuttakaa häntä uskona lujina. Tehän tiedätte, että samat kärsimykset täytyy veljennekin kestää maailmassa. Kaiken armon Jumala on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa Jeesuksessa. Vähän aikaa kärsittyänne, hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Hänen on valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tämä oli tämän päivän puheen aihe. Ainakin omasta mielestäni tuosta löytyy sellaiset pelastushistorian elementit. Katsotaan sitä kuvan takaa, niin silloin ollaan niin kuin katsomassa toisia ihmisiä ja kertomassa siitä, että pelastuksen arkki seilaa edelleenkin. Kristus Jeesus vie perille ihan jokaisen, joka tähän pelastuksen arkkiin astuu.